No sitten lyhyesti Kaita-filmeistä siis ylimalka, että aineistoa mitä tässä on kerätty tuli kaiken kaikkiaan noin 4 tuntia tai 4,5 tuntia, mä muistan ihan tarkkaan. Käytännössä tarkoittaa, tämmöisen pikkurullalle mahtuu reilu 3 minuuttia, eli tunnissa on 20 tämmöistä rullaa, eli noin 80 tämmöistä pikkurullaa kaiken kaikkiaan digitoitu laidasta laittaa. Ja suurin osa aineistosta on semmoista, missä ei ole ääntä. Silloin huhtikuussa tässä säveltäjänä on Kirvo Lintinen Helsingistä, UMON taiteellinen johtaja, ja Mikkelin kaupunginorkesteri tulee soittamaan, niin kun hän on tehnyt heidän kanssa yhteistyötä. Nyt mä en ole säveltänyt näitä etukäteen, mä improvisoin, eli jos on todella huonoa musiikkia, niin buuatkaa mut alas lavalta. Katsotaan mitä tapahtuu. Siihen aikaan ei meillä ollut, eikä mä ollut kovin monella muullakaan turkulaisella oli omassa käytössä tämmöistä Kaita-filmikameraa, vaan se lainattiin, se vuokrattiin kameraliikkeessä. Ja sitten meillä ainakin oli siis tässä lähtökohtana se, että niin kuin kaikki vanhemmat ajattelee, että omasta lapsesta täytyy saada jotakin oikein mukavaa. No Kutisapuistossa lapset kävi vanhempiensa kanssa siihenkin aikaan. Ja käytiin keimassa ja tekemässä hiekkakakkuja. Ja sellaista nyt se tietysti on paljon enemmän tänä päivänä, mutta silloin ei ollut. Mutta se oli ihan sellainen miellyttävä ympäristö, missä voisi juosta vähän ja olla vapaasti.
Tästä osoitteesta löytyy sitä tietoa. Siinä tulee lisää niitä pätkiä, voit käydä katselemassa. Aina silloin tällöin niin siinä tulee erilaisia koosteita. Ja sitten se itse pääkonsepti on siis silloin 14. huhtikuuta. Ja katsotaan mitä siellä, mä en yhtä tiedä mitä säveltäjä on siihen tehnyt ja mitä se kuulostaa, sen kuullaan sitten.